Ja rannikkokalastusperinteessä tulee puhumaan kalastaja Heikki Salokangas. No niin, seminaariväki. Tervetuloa tosiaan munkin puolestani tähän kalastusosioon. Täällä on paljon moneen kertaa, jonkun verran muuttaa, mulla on tämä kirjoitettu, niin tullut eräänlaisella kirjakielellä, puhutaan vähän porilaista joukkoa. Eli täällä on monet täällä heittänyt vuosilukuja, että joo, me on sitä silloin ja silloin alettu ja silloin ja silloin alettu, että meillä on 100-200 vuotta perinnettä. Rannikolla me on alettu kalastaa silloin, kun jäät täältä lähti 10 000 vuotta takaisin. Siitä voidaan ruveta niin laskeskelemaan, että kuka tässä on niin perinteen jatkaja. Että ainoa toinen tänään yhtä vanha perinne, joka on vilahtanut puheessa, on olutkulttuuri. Olutkulttuuri on myös 10 000 vuotta vanha. Kalastushan on kulttuurina myös vanhempi, mutta se on tänne tietysti ollut mahdollista, kun jäät väistä. Silloin me tultiin tänne ja alettiin kalastamaan. Ja yllättävää kyllä tämä pitkä perinne, niin se on jatkunut niin, että siinä on aina jotain vanhaa mukana. Se ei ole pelkkää uutta. Ei ole teknologiaa ja muu, vaikka se on tullut avuksi, niin se ei ole syrjäyttänyt vanhaa tietoa. Eli minä olen tosiaan Heikki Salokangas ja elän joka päivä elävää kulttuuriperintöä omassa työssäni. Sukumme on harjoittanut kalastuselinkeinoa sukupolvien ajan tässä Porin edustalla. Hiljaisen tiedon määrä on valtava. Pyyntitavat, pyyntipaikat ja ajat on edelleen käytössä vuosisataisin perinteen uudistuneena. Kun 70-80-luvulla oli mahdollista tehostuneiden koneiden takia niin tehostaa kalastusta, niin meillä tuli sellainen tilanne, että lähdimme niin itsellemme tuntemattomille vesille kalastaa ja laajensimme Porin edustalla vähän pidempää kalastusmatkaa. Ja kun me sitten oltiin olevinaamme ja löytävinämme uusia apajia, ja tää olikin nyt hienoa, että me löydettiin tässä varmaan kukaan koskaan kalastanut, niin eikö sitten ollut joko torille tai sinne merelle, niin setä tuli paatin kanssa viereen. Joo, mä kävin tässä silloin isän kanssa 20-luvulla ja tää oli silloin hyvä, kun tuolla ei tuuli ja virtas tuolta ja se piti paikkansa edelleen. Eli se perinne olikin jossain, mikä on suoraan välittynyt meille. Meillä on pitkä perinne tietysti, joka juoltaa myös Satakuntaan. Satakuntalainen on kalan ystävä. Teillä varmaan moni on törmännyt sen tilanteeseen, kun te tilaatte pitopalvelua. Niin pitopalvelun ensimmäinen kysymys, että onko vieraat Satakunnan rannikolta vai muualta Suomesta. Heti se vaikuttaa kertoimiin siihen, minkälainen määrä varataan kalaruokaa siihen pöytään. Ja se kerroin ei ole ihan pieni. Jätetään ihan vähän pienemmän. Olen törmännyt tähän melkein jatkuvasti, kun ja multa kysytään sitä, tai multa tilataan kalaa, niin minä kysyn myöskin, että tuleeko teille porilaiset vai tuleeko, tai Satakunnan rannikolta vai tuleeko muualta. Ja heti tietää sitten, että pitää pistää vähän enemmän pyyntiin tai mukaan, että maanitella, jos toinen sanoo, että mä otan nyt 10 kiloa lohta, niin tuleeko, että otan nyt ainakin 15, riittää. Nykyiseltä asuinpaikaltamme olemme käyneet yhtäjaksoisesti 130 vuotta Porin torilla myymässä kalaa porilaisille. Sekä kalan myynti että ostajat ovat sukupolvien takaa perinneet. Joka kesä törmäämme torilla henkilöihin, jotka kertoo, että mun mummukin kävi tästä ostamassa kaloja. Se jos joku on elämää perinnettä. Perinteen tallentajia, mä menen nyt tässä tämän mukaan. Perinnettä on tallennettu myöskin. Meillä on täällä henkilöitä, jotka ovat tätä rannikkokalastusperinnettä tallentaneet. Merikarvialla Juhani Salmi, nykyisin Mellanoura. Hän on tehnyt ansiokasta työtä. Erityisen ansiokasta työtä on tehnyt Lasse Wahlroos Luvialla, joka on tallentanut rannikkokalastusta. Ja sitten nämä kuvat, jotka ovat Markku Saihan kuvia. Hän on tallentanut elävää
kalastusperinnettä kuvin Satakunnan rannikolla hyvin ansiokkaasti. Tämä on ollut myöskin sillä tavalla itselleni, joka on nyt ollut jo 50 vuotta mukana tässä elinkeinossa, kun lasketaan siitä, että aloitin kansakouluaikana katiskan kokemiset jo ennen koulua. Koulu mentiin vasta, joka katiskat oli koettu, niin tulee 50 vuotta täyteen näin hetkellä. Niin tämä on ollut melkoista alamäkeä tällä elinkeinolla ja se on semmoinen, joka aina on mulla sillä katkerana takaraivossa tämä katkeruus. On tässä ollut voittojakin meidän alueella. 2 isoa voittoa voi mainita nopeasti. Ensimmäinen oli, jos joku vielä muistaa sellaisen kuin Vuorikemian tehtaan, niin olin silloin mukana hyvin voimakkaasti niissä neuvotteluissa, kun käänne tapahtui ja yhtäkkiä olikin mahdollista puhdistaa ne jätevedet ja korvata vahingot. Niin olen ollut silloin sekä neuvottelunsa että saunomassa Kemiran johdon kanssa. Toinen huomattava voitto tuli aivan hiljattain. Se oli tämä, kun tänään alettiin puhumaan kansallispuistoa. Suojelu, jos se on ainoa kantava voima, niin se on aina sellainen, joka tuhoaa jotakin. Koska suojelu on sitä, että toiminta loppuu ja siihen jätetään. Monta unetonta yötä, paita märkänä ja silloisen ministeri Paula Lehtomäen kanssa oltiin yhteydessä. Ja mikä voitto? Suomen ensimmäinen kansallispuisto, ensimmäinen ja ainut kansallispuisto, jonka perustamislaissa on, että kansallispuisto on perustettu ammattikalastuksen edistämiseen ja tukemiseen. Katkerimmat tappiot. Ajoverkkokielto. Ajoverkkopyynti, mitä tämä kuvakin edustaa, niin on ollut nimenomaan satakuntalainen ja Porin edustan pyyntimuoto. Ja vain kaksi, kun meidän pienellä ammattikunnalla ei ollut puolustaa, niin se napsasti EU-taholta poikki ja kiellettiin. Mä olen siitä ikuisesti katkera, eikä tule koskaan leppymään. Mutta sehän ei mitään vaikuta, koska tässä maailmassa on katkera ja eikä siihen pala liikaa saa omaa henkisiä varoja tuhlata. Toinen, mikä meiltä on katkaistu, on hylkeen pyynti. Pyynti on kyllä nykyään mahdollista, mutta tässä on niin käynyt juuri, että tämä elävä perinne kerkesi katkeamaan siinä. Sukupolvi oli niin, että hyljettä ei pyydetty. Nyt meillä on sellainen riasa 90 ammattikalastajasta lopettanut sen takia, kun hyljekanta on suojeltu ylisuureksi. Se on suurin uhka meidän elinkeinollemme. Se olisi resurssi. Esimerkiksi Rauman kaupunki on perustettu periaatteessa hylkeen varaan. Kun Rauman kaupunki sai kaupunkioikeudet 1400-luvulla, 1500-luvulla, niin 2-3 vuotta niin Rauman kaupungin vientitilastojen 3 eniten myydyn tuotteen joukossa, mitä Raumalta vietiin, niin oli hyljetuotteet. Aika ilmeisesti loppui, mutta yksi juttu vielä, jos jossain sen verran ylittää, että tämä piti olla loppukevennys, mutta pääsin näistä papereista toisen läpi. Se on sellainen, että elävästä perinteestä, että kun me ollaan 130 vuotta käyty Porin torilla, niin siitä on yli puolet käyty hevosen kanssa. Ja hevonen oli sellainen perinteinen tapa, että meidän paikan perustaja on Marja Mummu, eli mun isoäitiäni, niin kun hän sai torilla päivän päättymään, niin hän keräsi rattaille tavarat ja lähti kotiin, niin hän nukkui kotiin. Nyt meillä tuli tämä pimeä keskiaika, jolloin auto täytyy ajaa, mutta nyt elävä perinne voi pian taas uudelleen elpyä. Meillä tulee ohjataan itsetakoivat autot, ja voi olla, että tulee niin pian, että mun vaimoni ei voi nukkua, vaan lähtee torille.